me Sami tehdään? Meillähän olisi tämmönen akkuprojekti tässä. Kun aamulla herättiin, niin meillähän täällä piippaili joku hälytin. Sitten me akut taas kiahahti niinku pussista. Niin. Viime keväänä meni toiset akut ja nyt sitten toiset. Niin, vuorovuosi. Ei kai se auta kun. Sitten me lähdetään akkukauppaan varmaan. Niin, kyllä. Se onkin tosi kiva homma. No niin, täällähän meillä onkin jo uudet akut valmiina. Pannaan se joku painoero. No. Ruokaa ja akkuja. Kyllä. Näin se homma etenee. Kuljetuskalustona meillä on tämmönen bussi Volvo hankittu jopa vuosi sitten. Voidaan vähän katsoa sisältä miltä täällä näyttää. Kengät pois. On siistejä. Meillä on täällä tämmönen olohuonetila. Pöytä on nyt katollaan kuljetuksen takia. Löytyy vähän telkkaria ja tuolla on takka nurkassa ja vuodessohva. Siinä on vähän ruoanlaitto ja juomapuolta. Pikku keittiö tässä. Kaapit ja vähän kaappitilaa ja sitten täällä on miehistön punkat ja isännän peti on sitten päässä. Täällä paskahuussikin, mutta ei me sitä käytetä täällä. Toi bussin oma vessa on niin kytketty pois käytöstä, että sitä me ei käytetä. Tai siellä ei ole muuta kuin varastotilaa. Tämmöisellä me reissaillaan ja täällä asustellaan sitten testi- ja kisareissut. Tää on oikein hyvä. Aika helppo, ei tarvi mihinkään hotelleihin ja mekkeihin tuosta. Säästää paljon vaivaa ja että kun voidaan pakata kaikki rumut kyytiin. On aika Suomessa perinteinen. Sitten meillä on täällä alla on erinäinen määrä säilytystilaa. On kaiken näköistä tavaraa. Takana on vähän menopeliä ja säiliöt ja vähän vielä tavaraa puuttuukin ja tulee sitten grillauskamaa ja täällä on sitten akut ja inverterit ja muut ja me ollaan sillä lailla ekologisia, että meillä on tuolla aurinkopaneelit katolla, niin tuotetaan hyvällä kelillä oma sähkö, eli semmonen 3 päivää vuodessa pystytään olemaan omilla sähköillä näin Suomen olosuhteissa. Let's katsoa mitä täällä tapahtuu. Täällähän pakataan. Tää on lämmin. Kaaminen on täydessä kyydissä. Kuorma-auto ja bussi tontilla. Talli tyhjenee ja autot täyttyy. Meillä on täällä uusi takakate paikallaan. Luukku. Muutettiin tälle kaudelle takaluukku niin, että täällä ei ole kulmaa enää, mikä R-kasissa yleensä on tai muuten on. Se taas olla vähän parempi aerodynamiikka. Uudet sliksit alla. Auto käytetty. Laitteisto testattu, toimii. Muuta kuin viinaa tankkiin ja menoksi. Huomesta aamusta nokka kohti alasta.
nähdään siellä. Taas toimii. Renkaat kärrissä. Kilpuri kyydissä. Bussissa on ruuat ja petivaatteet. Sitten mennään kohti Alastaroa. Tää on melkein ihan sama miten päin sä vääntelet näitä nappeja ja yrität hakea. Vittu, pienelle kun menee niin entistä rajummin, sitten jos sä menet väärään suuntaan, vielä yhtä rajummin. Et sitten niin kun nyt oli 5 ja 3, niin silloin se vetää vielä 2 asti, mut sit se lakkaa, sit se lähtee syöttää. Joo. Ei jarru. No nyt ainakin data. No niin, kotiläksyjen aika. Eli tässähän on Alastaron ratakartta. Ja nyt sitten ruvetaan kirjoittelemaan tuntemuksista ratakierrokselta siihen, että mitäs kaikkea siellä tapahtui ja muistellaan, että minkälaiset ne fiilikset oli ja mitä tuli mokia siellä ja miten auto käyttäytyi. Sitten voidaan kohta katsoa datasta, että miltä ne näyttää vai mitä Mikko sanoi tähän. Joo, tämähän on kuskin kannalta olennaista, ei niinkään muille. Sitten, että ensi kerralla muistaa kanssa, että mitä siellä radalla on touhuttu silloin, kun on oltu siellä. Voidaan sitten ensi kerralla kaivaa tämä lappu esiin ja muistella, että mikä onnistui ja mikä ei onnistunut. Sitten mä tarkastan täällä käppyröistä sen jälkeen, kun Sami on kirjoittanut lapulle, että mitä mieltä se on. Mä tarkastan sitten tietokoneelta, että ollaanko samaa mieltä
kuskithan valehtelee aina lähtökohtaisesti. Ja pääsääntöisesti data on väärä. Se ei pidä paikkaansa. Siinä nyt on niin havaintoi vähän eri kierroksilla. Tästä tuli nyt tän näköinen. Tää selvää saa sinne kameralle asti, mutta ei se haittaa. Jos lähdetään pääsuoran päätyyn, niin siellä voisi olla vielä myöhäisempi jarrutus ja vähän aikaisemmin päästään sitten jarrutuksen jälkeen niin kuin nopeudelle. Että se vähän liikaa tuppas vauhtia pois. Tän välin pääsi kiihyttää ihan hyvin. Se ei ollut niin mikään ongelma, että sinne saisi perusnopeutta olla enemmän. Sitten niin parhaalla vedolla niin ihan selkeästi kolmas vaihe on niin kuin täältä mutkasta tänne työntö, koska tähän tulee ihan turhaa kakkos- ja kolmosvaihteen vaihto. Siihen hukkuu aikaa. Täällä sisäänmenossa kakkonen tähän, mutta sitten siitä tulee, että niin luisto ottaa kiinni, eli se tarjoaa peräpää. Tänne kun lähdetään, tässä kohtaa vielä on se ongelma, että piirsi sinne karvassa pallit, eli pallit ei riittänyt kuljettajalle vetää lappulattiassa tuosta sisään. Että siihen tulee vähän turha jarru kautta nostoa tuossa kohtaa. Ja sitten täällä päässä jarrutusta vielä myöhäisemmäksi, koska ihan selkeästi jaksaa pysähtyä lyhyemmällä matkalla sisään. Ja sama ongelma tulee täältä ulos lähtiessä, että kakkosella kun lähtee, niin se tarjoaa luistoa kiinni. Täältä kun ajetaan tähän mutkaan, niin tää on ehkä se kaikkein suurin. Se on puolen välin mutkan jälkeen. Mä en tiedä, tekeekö sitten toi kolmas elementti, että muuttuisiko se korkeus sen verran, että se downforce tulee niin paljon, että se tekee jonkun semmoisen nykäyksen, että se ratti kääntyy siinä kohtaa. Se tekee aika hurja tunteen vaan, kun sä oot mutkassa ja sitten se meinaa ajautuu väkisin tänne lisäkanttarialueelle. Täällä ihan selkeästi lähemmäksi ja sitten niin kuin täälläkin oli laittanut tossa ja täällä, niin vaihteet menee sitten sisään tosi hitaasti. Eli siellä on sillä että se yrittää neloselta kolmosta, niin se ei mene sisään ennen kuin sitten hetken päästä kuudestaan nykäisee. Ja tässä tulee sama ongelma, kun täältä lähtee sitten kakkosella täältä, niin se tarjoaa luistoa sinne perälle. Selkeästi havaittavissa, että tässä kun joutuu sitten kakkoselta kolmoselle, niin ei ole mitään järkeä vaihtaa kakkoselle, koska se jaksaa sillä väännöllä vetää tänne ylös. Ja kakkosella sitten rupeaa ottaa vähän luistolla kiinni tässä ylhäällä, kun se keventää, niin kolmosella saa vetää ihan tänne asti tohon ja jarruu kakkoselle. Ja kakkosella ulos pääsuoralle. Ja tuolla se on pääsuora siinä tiukassa mutkassa, niin se niitä nappaa kiinni. Muutettu niitä G-voima rajoituksia ja vaihderajojakin. Se pitäisi antaa enemmän löysää nyt. Kyllä kokonaisuudessa auto istuu hienosti tiehen vielä kun saataisiin etupyöri, että se tavallaan se 3 kierrosta, niin se etupyörä ei oikein pure. Niin se on semmoinen hyvin liukas. Joo. Mä kattelin tuohon viime vuoden, mitä mä löysin tuolta, tuommoisen 17 kierroksen. No niin, ei ollut Ei ollut arvokas. Tossa on niinku, mitä siellä on viime vuoteen verrattuna. Tiedän minkä 1.17.8 oli tuo joku kierros. Tuolla on niinku suora nopeus on viime vuonnakin ollut se 2.2 suunnilleen. Nyt mentiin, tässä on 2.37. Se koko suora on niin kuin enemmän. Tuolla on yli 10 enemmän vauhtia. Tuolla on sama. Toi on aika vähän eroa. Melkein samoissa, vähän kovempaa hitaan mutkaa ja sitten tää menee kokonaan niin kuin kiihtyy pirun paljon paremmin. Joo. Mutkanopeuskin on kovempi siinä. 20 enemmän kyytiä.
Siinä on vähän jarrutus aikaisemmin. Onko näin? Joo. Mutta hidastuu paremmin. Joo. Eli toi kulmakerroin on nyt jyrkempi. Eli siis voisi jarruttaa paljon myöhemmin. Täällä on vähän samannäköinen. Sitten taas tuolla noin näkyy vaan, edelleenkin näkyy noin vaihteenvaihdot tuolla nopeuskäppyrässä. Sitä yritin tehdä vielä ja tuolla on viime vuonna menty kovempaa sitten tuohon sisään. Katsoppa miten se ratti tekee sen. Onko tää nyt sama?